olipa kerran sen jatta. Tai miten se ikinä lausutaankaan. Minä tapan sinut! Ai saatana! Minä heitän sinut takaisin. Hui! Moi! Kato! Mitä? Minä tapan sinut. Minulla on jousipyssy. Se meni musta läpi. Ja sinä homo, sinä tulet kuolemaan. Et ammu minua, minä olen... Näin. Hyvin tehty, poika. Minussa on tahra. Mutta nytten me levitoimme. Tässä on vaate. Nyt se on minun päälläni ehkä. Niin, jatketaan asiaa. Joo. No niin, olemme vankilassa. Miten karkaat? Sulla on housuja. Et voi kehdettä. No niin. Laita housut jalkaan. Mitä? Possumies. Sinua ei kutsuta tänne. Niin, mutta mä haluaisin tulla mukaan. Et sä saa tulla mukaan. Ja? Moi! Mulla on tissit. Oh my god. Mä en tiennyt. Kato nyt. Se on nainen. Se ei saa tulla tänne. Teen asialle jotain. Mielenosoitus, ei naisia! Tracer? Mitä sä täällä teet? Me ollaan mielenosoituksessa, ei naisia. Ei naisia, ei naisia! Ja sillä välin Donald Overpatch. Ja teen sopimuksen nytten Mr. Tuoman kanssa. Nytten osoita kunniaa Yhdysvaltaa vastaan. Eiku Yhdysvaltaa. Olette homoja. Te kaikki. Saatte turpaan. Nytten. Mut ensin mä lasken housut alas. Ja mun pippelinä on pää ja kädet. Tarinan opetus. Älä koskaan tee pippelistäsi päätä ja käsiä.